Tervetuloa tänne Portal 2 pelun parin osaan 8, jossa viime kerralla päästiin eka kertaa näitten sinisten ihme limojen. Kylläpäs nyt, mitä mun äänellä on käynyt. Juonpas hetken vettä, odottakaas. No niin, se maistuu oikein hyvältä vedeltä. Jatketaan tosiaan vihreän sinisen. Musta tuli värisokelmista ton veden takia. Ollaan katsomassa, että miten päästään tuonne. Vesi meitä virkistää, mutta meillä on portaat käytössä, niin mehän voidaan katoa niin kuin liikuttaa maalia, katoa, kun aini tuohon ei voi, koska nyt se vesi puhdistaa sen maalin pois. Voi hitsin hutsu. Mitäs me nytten oikein voisimmekaan tehdä, koska miten me aiotaan nytten tuonne oikein. Tässä tulikin nyt yllättävän haastava heti tälle alkuun, sitten taas pikkusen aikaa, kun on viimeistä peliä pelannut, niin koska niin kuin, ei ole mitään hyötyä, jos nyt onneksi laitan, koska sinulla on ritilä, niin koska ei mennyt niinku, päästä millään niin kuin sinne asti. Se pitää saada tohon, mutta miten me saadaan toi vesi otettua pois. Mä veikkaan, että meidän pitää niinku, ehkä ne toimii näin, meidän pitää tosta niinku tehdä noin, sitten mennä tosta maahan noin, ei vaan niin sen toi ritilä, mä ajattelin, niinku, että voitaisiin pompaa taittamme sit momentumin kautta niinku tonne. Mä varmaan melkein voisin sequence breakata, kun mä saan portaalit tonne, mutta se mulla ei täällä ole mitään portaaliseinää, kun tuossa on noin Emancipation grillitkin. No mitä hemmettiä, miksi mä annan soke? Se on nappula, millä me varmaan saadaan toi vesijuttu pois. No niin, eihän se ole sen vaikeampaa, kun pistetään vaan siihen niin vaan tolleen ja sit annetaan sen laskeutua sinne noin. Ja sitten meillä on tossa mukavasti nappula, millä me sit saadaan Joo, eihän se oo kato niinku äkkiä niinku ehditään vielä. Jos ehdittiin hyvä nuni. Ja tuohon me jäätiin niinku jumi, herra jestas. Tää on niinku LM, keep your pants on. Alright, this next test may involve trace amounts of time travel. So, word of advice, if you meet yourself on the testing track, don't make eye contact. Lab boys tell me that'll wipe out time. Entirely. Forward and backward. So, do both of yourselves a favor and just let that handsome devil go about his business. Toi kuulostaa joltain leffalta, mä en nyt vaan saa päähäni mikä. Remember, if a future you tries to warn you about this test, don't listen. No kyllä. Mitäpäs se tulevaisuuden chelli oikeesti niinku edes tietäiskään. Tos toi nyt niinku se ampuu niin sanottu tuohon seinään, mutta mä en nyt tiedä niinku onks siinä. No on sit kyllä me päästään tonne loppujen lopuksi, meidän pitää vaan päästä niinku ekana tonne ylös niinku hyppäämään, niin sehän nyt, eikö se onnistu ihan vaan no ekohon toiminnan pitää tossa, mutta miten me sit saadaan. Miten me sitten niin kun saadaan maalattua niin kun no eihän me. Joo, siitä taas vähän aikaa, kun on viimeksi ollut pelaamassa, koska mehän voidaan ihan vaan niin kun mennä sinne. On se kyllä erittäin haastaa, mutta nyt mä niin kun pysyisin mä pysyn, älä ota momentumista kuitenkaan, me vaan ihan niin kun rauhassa. No ei! Taas sama haetti. Okei, nyt mä en panna mitään, mitä tapahtuu? No niin, hyvä, näin, just näin. Sitten vaan menen tohon. Ja sitten mä menen tuohon, ja sitten se vaan menee noin, ja puu, jes. Okei, mä oon täällä ylhäällä, mihin tämä meidät sitten johdattaa. Mä veikkaan, että uuteen maailmaan. Nyt me päästään tänne sequence breakkaamaan. You will be hurt. Co-workers don't endanger others. The company replacements are costly. Science investigations impede progress. Safety first. Okei. Tuossa on meille tommonen, mä en tiedä ihan tarkkaavimpi se. Hyödytäänkö se vaan meille reitti takaisin tänne? Mä nyt taas ollenkaan hetkinen muuten, että pystyks mä Joo, katos, kun minä en pysty, minä pystyn sieltä ottamaan itselleni tuollaisen, koska noin näyttää just tommoset niinku taas semmoset kimmotuspaikolta. Et pitääks mun sit niinku tonne, jos mä heitän, niin jo sit. Joo, ja sit se on vaan ritilät tuli ylhäällä, joo, simple, ja sitten saaks mä sitten tonne portaali, joo, niin sit kato, joo, sit mä vaan niinku pomppasin tonne alas niinku noin, ja mennään, jee, ja minä pääsin juhlimaan, ja otan siihen varmuudeksi tuonne hetki, mitä siellä ylhäällä, pitäis mä sinne ylös mennä, vai joo, se näyttää, tai kurkataan vielä toinen puoli, että okei, se on se ainoa reitti meille, mihin pitääkin mennä, okei.
If you're hearing this, it means you're taking a long time on the catwalks between tests. The lab boys say that might be a fear reaction. I'm no psychiatrist, but coming from a bunch of eggheads who wouldn't recognize the thrill of danger if it walked up and snapped their little pink bras, that sounds like projection. They didn't fly into space, storm a beach, or bring back the gold. No, sir, we did. It's you and me against the world, son. I like your grit. Hustle could use some work, though. Now let's solve this thing. Kyllä, ja se ei ole mikään pelkoreaktio, te olette vaan romuttaneet tämän aperturen niin pahasti, että vaikea saada niin kuin mistään otetta. Okei, siinä on meille kuut jo, lasiboksissa jumissa, ja vettä ja tuollaista limaa taas on, ja okei, nyt meidän pitää tiputtaa varmaan sitten sinne päälle, ja hii! Tuleeko se tulos? Break free, my friend! Yes! Yes, ota se kiinni. Yes. Tossa sit se asiassa, mä yritin saada sen kiinni ennen kuin se osuu maahan. Tossa olisi achievementti saatavilla, jos sen onnistuu saamaan kiinni ennen kuin se osuu maahan. Mutta kuten tosta ehkä voitte vähän päätellä, niin se on helpommin sanottu kuin tehty. Se on aika lailla tuntuinenkin randomilta se, että mihin suuntaan tosta lähtee lentoon. Niin aika haastavaa. Propsit kaikille, jotka sen on saanut. Okei, sinne meidän pitää päästä, niin pystyn siihen tekemään ihan vaan niin sitten pystyn mä sitten vaan niinku tosta noin heittämään sitä niinku ilmaan. Ilmaan, kun se tulee sitten taas purkautukset. Se pitää sinne pistämään ihmettäen, miksi se rupesikin kestänyt kauan, mutta pitää noin tehdä, ja sitten kun mä laskeutun, niin sitten jes. Ja sitten mä pääsen tänne. Sitten meidän pitää taas Pomppimaan. Kuuti on niin hyvä, kiitos. Kiitos, älä pysy pompi. Mä yhden hetken luulin, että meidät olisi erotettu. Congratulations. The simple fact that you're standing here listening to me means you've made a glorious contribution to science. As founder and CEO of Aperture Science, I thank you for your participation and hope we can count on you for another round of tests. We're not going to release this stuff into the wild until it's good and damn ready, so as long as you keep yourself in top physical form, there will always be a limo waiting for you. Say goodbye, Carolyn. Goodbye, Carolyn. She is a gem. Mä en oo ikinä päässyt ajamaan limusiinilla. Mutta ehkä mä pääsen tämän pelin aikana. Mä luulen, että me mennään sitten seuraavaksi ilmeisesti vuoteen 71 beta-testiin. Okei. Kuulostaa mukavalta. Oikein mahtavalta. Mä hetken luulen, että peli friisas, mutta mä enkin jumiin vahinkin tollaseen. Hetken jos äikärin, että korruptoituu kaikki tallen tai nämä nauhoitukset sun muut. Thank you for your participation. Kiitos. Ja siinä meidän hyvä ystävämme Cave Johnson. Johnsonista tulee aina mieleen Austin Powers-leffa. Mahtava. That's a big Johnson! Elevator to surface. Nyt me päästään vihdoinkin sinne sinne surfaselle. Pitääkö mä edes teleportata itsemme sitten sinne tänne betatestiin? Varmaan täytyy, siellä on sen verran valoa, niin joo, sinne me päästään katsomaan. Sinne me päästään katsomaan Cave Johnsonin portikkaa. Okei, täällä on meille geeliflow ja okei, selvä. Välillä noin mun laulut menevään, että mä en nyt itsekään tiedä, mitä tosta nyt enää jatkaisi puhumista, koska en mieti sanoja ennen kuin ne tulee mun suusta. Hetkinen, mites minä nyt, kun siellä on joku, mutta auttaako se meitä mitenkään ihmeestä taas ihme voice crackia, mä en osaa enää puhua. Auttaako se meitä mitenkään? No ainakin me pystyy jotenkin flingauttamaan itsemme sitten niinku tonne. Mutta tuossa on taas tämmönen niinku
tiedä, mistä näistä pystytään hyppäämään, mutta eiku, meidän pitää varmaan eka mennä. Eiku, niin tuohon, eiku, pystytään. Mä kokeilen sinne. Eikö se ollut toiseen näistä, mihin mä kokeilin ja miljoona kertaa, mutta mä en pystynyt tekemään siihen mitään. Okei, onko tästä meille mitään tota... Onko tässä vaan hyppypaikka meille, okei. Okay. Mutta siinä meidän pitää saada tota... Eiku, Aisiin, meidän pitää tehdä tämmönen niinku... Tämmönen temppu. Tämmönen temppu, taikatemppu. Meidän pitää tota... No, mennä niinku muin. Sitten kun me ollaan täällä ylhäällä, niin meidän pitäisi tampua oranssi. Oranssi sitten sinne... Sinne seinälle, kun menee tuosta alas vielä noin, sitten oranssi, sinne noin, ja sitten siitä me pompataan, uiii! Olipas jännittävä kuvakulma, ihan kun me ei oltaisi käännetty, tai kun ei käännetty ollenkaan, niin vähän melkein jopa disorienting. Hello, siellä on exitti, mutta sinne me ei päästä vielä ainakaan. Tai jos me täällä avata exitti, okei, siellä on tuota geelipressure! Geelipressure! Pump station beta, ei kun ajataan pump station beta, ei olekaan beta-testi, vaan tota... Beta pumppistationi. Pumpataan me pontikkaa. Pumpataan me pontikkaa. Ovesta ulos vaan. Hello, big balls of fury. Minä tykkään teistä, kun olette niin suuria ja mahtavia. Se on meille control room. Control on hyvä peli, kannattaa kaikkien pelata. I'm Cave Johnson, CEO of Aperture Science. You might know us as a vital participant in the 1968 Senate hearings on missing astronauts. And you've most likely used one of the many products we invented, but that other people have somehow managed to steal from us. Black Mesa can eat my bankrupt... Sir, the testing? Right. Now you might be asking yourself, Cave, just how difficult are these tests? What was in that phone book of a contract I signed? Am I in danger? Let me answer those questions with a question. Who wants to make $60? Cash. You can also feel free to relax for up to 20 minutes in the waiting room, which is a damn sight more comfortable than the park benches most of you were sleeping on when we found you. So, welcome to Aperture. You're here because we want the best, and you're it. Nope. Couldn't keep a straight face. Anyway, don't smudge up the glass down there. In fact, why don't you just go ahead and not touch anything unless it's test related. $60, sillä mä saan jo oman Super Mario 3D All Starsin, mikä varmaan tätä katsoessanne on jo... Tai mä itseasiassa, se tulee tätä katsoessanne viikon päästä, jos nyt mun omat aikataulut ovat kohdallaan. Do not litter, do not loiter, do not touch the glass. Minä kosken sitä lasia kohta, sä et sano. Mä en pystynyt koskemaan sitä. Ui! Siellä on pelottava mies. Karkuun! Okei, mä en pitää varmaan mennä. Mitä tuossa tuo Pierenkyltä sanoi? Moving platform, use handrails. Okei, mä olen näkökattu, mitä täällä on. Muuta kuin pelottava mies. Hello, Cave Johnson. Sä oot vähän vanhentunut. Sä et ole enää niin komea Elvis-mies kuin mitä olit aikaisemmin. Test subject waiting area. Minä haluan olla 426. $60, saan sillä veneen! Huippujahdin varmaan ehkä tänä vuotena, koska inflaatio on asia, niin tota, on ehkä ollutkin niin, mutta mä kuitenkin silti epäilen. Mä veikkaan, että me oltaisiin ehkä saatu... mä veikkaisin, että niin kun semmoinen soutuvene olisi voinut 660. Tai semmoinen niin kun pieni soutuvene, missä on semmoinen takamoottori. Semmoisen varmaan olisi voinut saada $60 tähän aikaan. Alert your supervisors if you see OSHA inspector, depth of energy inspector, GEO accountant, undercover police officer, no se kyllä pitäisi sanoa kyllä. Nuclear regulator, commissioner, FEMA, coordinator, ordinary police, on undercover police, ordinary police, journalist, public works inspector, MSHA, mine inspector, artificial FBI, US Marshal. Okei. Minkä takia niistä pitää kertoa? Oletteko te jotain laittomia juttuja täällä? Eihän Aperture nyt voisi laittomia juttuja tehdä. Sehän olisi nyt ihan tota poissa laskusta. Okei, mennään hissiin. Toimiiko tämä? Olisiko mun pitänyt aktivoida jostain? Veikkaa, että mun pitää aktivoida jostain. Paitsi, että hei, mehän päästään sinne. Ei tarvitsekaan ehkä aktivoida. Tai sitten pitää, kun siellä on joku tuolla ylhäällä. Päästään varmaan pomppaamaan sinne, mutta mä aloin tutkia, mitä tuolla niin kuin muuten. Se vaikuttaa niin tutkittavalta paikalla. Koska ennen kuin mennään tuonne palloon. Täällä meille onpi lisää toimistotilaa, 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 lisää toimistotilaa. Ja myöskin meille aukee ovi!
Oh, onko tää täällä lisää näitä? If you're allergic to peanuts, you might want to tell somebody now, because this next test may turn your blood into peanut water for a few minutes. On the bright side, if we can make this happen, they're gonna have to invent a new type of Nobel Prize to give us, so hang in there. Okei, no mieluummin mä ottaisin kyllä tota mun vereeni, kun sitä bensaa, mitä oli viime osassa. The average human male is about 60% water. Far as we're concerned, that's a little extravagant. So if you feel a bit dehydrated in this next test, that's normal. We're gonna hit you with some jet engines and see if we can't get you down to 20 or 30%. Okei. Se kuulostaa hyvältä. All right, we're working on a little teleportation experiment. Now, this doesn't work with all skin types, so try to remember which skin is yours, and if it doesn't teleport along with you, we'll do what we can to sew you right back into it. Toi kyllä varmaan on ehkä erittäin kivuliasta, että iho ei teleporttaudu mun kanssa. Melkein tuli niinku kylmät väreet, kun ajattelee sitä. Mut joo, näistä tuli achievementti, kun kaikkina 6 ovea kuuntelee, eli ne 3 ovea viime osassa ja sitten ne 3 ovea tässä osassa, niin saa ton achievementin. Mitäs meille teillä on? Täällä on meille siinä on meille ship overboard achievementti, kun nähdään tämä, eli Borealis on joku laiva tuosta Half-Life-sarjasta. Mä en nyt ihan tarkkaan tiedä, mitä se siinä sarjassa tekee, koska mä en Half-Life ikinä pelannut, mutta easter egg Half-Lifeiin ja myöskin kanssa vähän syventää sitä samaa universumia, Half-Life-universumin ja tämän Aperture Science, tai siis Portal-universumin välillä. Mun mielestä se, mitä mä nopeasti joskus googlettelin, kun näitä salaisuuksia selvittelin, niin mun mielestä se jotenkin niin kuin se laiva oli jotenkin semmoinen tärkeä ja semmoinen mystinen juttu siinä pelissä taisi olla tai jotain sellaista, että sitten jotain semmoista, että onko Aperture sen laivan takana. Jotain niin kuin sellaista. En tiedä tosiaan tarkemmin, että mitä se laiva siinä pelissä on tehnyt. Eikö mä nyt oikeasti yllä sinne? Kyllä sinne pitää yltää. Mä lähden ihan niin korkealtakin kuin vaan pystyy. Pakko sinne on yltää jotenkin. Koska niin kuin hei. Hei, paitsi että pitääks mä sitten joku eikö hei, sinne control roomiin varmaan pitää päästä niin kuin menee tonne. Joo, se on varmaan se oikea reitti. Mä me hetkenä mietin, että yllätäks meistä tännekään, mutta yllättin onneksi kuitenkin. Mä nautin tästä liikaa, mä en halua murhata lintua. Siinä tapauksessa, jos sä annat anteeksi kaikki mun jutut, niin... Kyllä nyt on niin sen verran hyvä diili, että tai niin kuin, että en halua sehata omaa päätäni irti, niin... Sä niin kuin noterasit sen, että se meni välillä liian pitkälle. GLaDOS, ootko sä oikeesti tällä kertaa mun ystävä? If I think too hard, I'm going to fry this potato before we get a chance to burn
turn open the atomic fireball that little idiot is going. Joo. Se on hyvä, että et saattaa liikaa sit voimaa, että sä voisit skiimailla mun pään menoksi, mutta jos sä voit skiimailla Viiklin pään menoksi, niin se kyllä maistuisi oikein hyvin. Nyt meillä on tarpeeksi varmaan, niin kun tai niin kun nyt se hissi nousi, niin päästään varmaan sitten tuonne. Yeah! Did anything happen while I was out? The testing area is just up ahead. The quicker you get through, the quicker you'll get your 60 bucks. Carolyn, are the compensation vouchers ready? Yes, sir, Mr. Johnson. Why did I just... Who is that? What the hell is going on here? Mitä ihmettä? Lukeeko Klaros ajatuksia? Mistä se voi johtua? Sanoi samat jutut kuin Carolyn. Mutta jätetään tämä osa tähän näin. Tulkaa ensi kerralla, kun menemme 72 vuoden ekaan testichamberin katsomaan, että mitä tapahtuu nyt, kun meillä on uusi ystävä meidän matkassamme mukana, joka auttaa meitä, tai on uusi vanha ystävä nimeltä Potatos. Haha, ei ole Klaros, vaan Potatos. Okei, tulkaa mukaan ensi kerralla, kun jatketaan, ja ensi kertaan se on moi moi.